Se on Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja edelleen Norjassa. Nyt katsotaan nyt onko viimeinen päivä vai toisiksi viimeinen päivä. Se selviää sen mukaan, että miltä ajaminen tuntuu. Niin kuin näkyy, niin yöllä on satanut vettä. Vaikka yöllä on satanut, niin lämpötila ei ole kyllä laskenut. Tämä on aika lämmin edelleen. Nyt sitten se on perjantai-päivä, että viime viikon perjantaina niin vähän ennen puolta yötä lähdin ja katsotaan, että oliko tämä viikon reissu vai meneekö yli viikon reissuksi. Kyllä on nyt vetelä olo taas vaihteeksi. Oli jännä, eilen oli ollenkaan niin huono tai väsynyt olo pyöräilemästä tultua kuin mitä oli edellisenä päivänä, mutta ehkä se oli toi kuuma yö, mikä ei sit virkistänyt samalla lailla. Se edellinen yö oli mukavan viileätä nukkua, niin nyt ei ollut. Selkeästikin tuntuu, että on vähän hitaalla. Tänään on sitten tämmönen pilvinen päivä. Sunnuntaillehan on luvattu ihan oikeasti vesisadetta. Tänäänkin saattaa ripsauttaa. Katsotaan kuin käy. Hyvin on mennyt sateettomuuden suhteen. Kuuma on ollut ja aika lämmin on tänäänkin. Tähän menee nyt tää tie tässä näin 2 vuoden väliä. Mun mielestä tää on ollut aina tosi kaunis pätkä, kun autolla ajellut. Nyt näkee sitten, että miltä tämä näyttää, kun ajaa fillarilla. Mä olen nyt antanut itseni ymmärtää, että tää on tämmöistä suht loivaa nousua kumpaakin suuntaan. En mä ainakaan muista, että olisi ollut mitään kauhean jyrkkää, mutta eihän ne jää autolla mieleen. Tähän loppu pyörätie ja nyt sitten siirrytään tuohon valtatien varteen, mutta toivottavasti ei kauheasti ole liikennettä. Kun on lämmin. Tää on siis tää on ehkä ikävin päivä tähän mennessä. Mä katsoin ikkunasta ensin, että jes, viileä pilvinen päivä, mutta täällä on tosi lämmin ja sitten on tommoista mielettömän kosteeta. Sellainen niin kuin on aina ennen ukonilmaa, niin semmonen painostava keli. Tää nousikin yllättävän korkealle tosta rannasta. 53 metriä jo ja vielä nousee. Tää on tämmöstä hidasta hivuttavaa nousua, mutta kyllä se tässä helteessä tuntuu. No niin, ensimmäiset moottoripyöräilijät, jotka tervehti. 5,1 kilometriä. Vasta takana ihan hirveä hiki. 68 metriä nousua. Se hyvin loivasti nousee, mutta ihan koko aika. Ei ole tasaisia tai semmosia, että välillä menisi alaspäin. Ei siis ole jyrkkä nousu, mutta kun on niin pitkä, niin ei tule yhtään semmoista lepotaukoa siinä jaloille. Niin haasteellisin hommahan täällä on näillä keleillä niin juoda yhtä paljon kuin nestettä menettää. Toinen on se, että saa pidettyä ruumiinlämmöt kohtuullisina. Ei ole tämmönen kiilinpoika, ei ole kehitetty kuumiin oloihin. Niin kuin näkyy, niin reissaajaa riittää. Ei ole ihan 1 eikä 2 matkailuautoa liikenteessä nykyisellä. Tosi iso osa näistä on kyllä norjalaisia. Nyt alkoi jostain hönkimään viileitä. En tiedä mistä, mutta onpa mukavan tuntusta. 8 kilometriä alkaa olla ajettuna. Vielä olisi 58
jäljellä autolle. Norjalaiset kyllä tekee tää hyvin tilaa ja menee hiljaa ohi. Ja on kyllä täällä toimii tuo pyöräilijän varominen. Saksalaisia meni siinä. Övergård. Onko se tässä kohtaa nyt? Tarkoittaako tää sitä, että ollaan niinku korkeammalla paikalla, että tästä lähtee sitten toiseen suuntaan valumaan kaikki? Ehkäpä. No, 98 metriä. No, tämä ehkä selittänee sen, että miksi on tuntunut, että kun on niin liikkunut kuin täitervassa. Ei ole niinku millään meinannut kulkemaan. On ollut niin loivaa ylämäkiä, että näyttely loivalta alamäeltä. Joo, kyllä tää nyt muuttuu ihan erinäköiseksi. Juu, kyllä. Noin. Eli hohali hai. Joo. Kyllä tää niinku aivan erilaiseksihan tämä muuttuu. Aurinkokin paistaa vaihteeksi. Muistanut ollenkaan, että se on tämmönen koivikko. Sen näköistä, että jos pysähtyisi, niin olisi hyttysiä. Kohtahan niitä alkaa tulla. Tonne kun aletaan nousta tonne Kilpisjärven suuntaan, niin hyttysiä alkaa löytymään. Se on jännä, että niitä ei tuolla juurikaan ole täällä Norjan puolella tullut vastaan. Mutta se on varmaan se, että kun ne tarvitsee sitä seisovaa vettä, niin täällä kun koko ajan mäkeä jonnekin, se virtaa aina. Niin sitten jostain syystä siellä, missä siellä ensimmäisen yön siellä Ylängöllä, niin siellä kyllä oli hyttysiä, mutta olihan siellä niitä seisovia järviä, että ehkä se oli sitten se syy. Oi. Mut liikennettä on aika paljon. Ei nyt ihan ruuhkaksasti, mutta yllättävän paljon. Tää on kyllä vähän tylsemmän näköinen tää reitti kuin mitä mä muistelin. Tämähän on tämmöstä vuoria molemmin puolin ja koivikkoa. Musta tuntuu, että mä olen nähnyt tällä reissulla niin paljon vuoria, että nää ei enää sillä sykähdytä, että tämmönen laakso nyt vaan on normilaakso. No niin. Siinä oli suomalainen. Kyllä, totta se on tutka. Mistä tietää suomalaisen? Ajaa läheltä. Siinä olisi norjalainen jäänyt odottamaan, että vastaantulijat on ohi ja sitten ohittanut fillarin, mutta ei suomalainen. Kivapa huomaa, että lähestyy taas kotimaa. Tää tie on niinku liikenteen osalta kaikkein ikävin. Niin kun täällä on eniten suomalaisia. Tuolla muualla niin oli pääasiassa norjalaisia niin kuin enemmistönä ja se kyllä niin kuin sen huomasi. Täytyy käydä tuossa hotellilla vähän hörppäämässä, ei viitti oikein ottaa. Siinä oli ihan hyvät pizzat, mutta ne on niin täyttävät, että ei viitti ottaa. Tässä jotakin kevyempää syödä, mutta en tiedä onko niillä. Joku salaatti voisi olla. Nyt mulla tulee ihan saletisti norjalainen matkailuauto perässä, koska se tulee niin hiljaa. Eikö se olikin vaunu, mutta kuitenkin arvasin, että norjalainen, koska tuli hyvin tilaa.
Ja Satalen veto, että se on norjalainen perässä. Ja olihan se. Ne ootti, että mahtuu kunnolla ohi ja sillä hyvä. Suomalainen ei tee niin. Vetää vain ohi kun pystyy ja niin läheltä kuin mahdollista. Nyt tullaan Saukkosen kylään ja hetken matkaa mennään samaa reittiä kuin mitä on tullut tässä videosarjassa jo ajettua, mutta sitten taas erkannetaan, että MT Friendly Hotel. Tähän se tarkoittaa. Hello. Do you have a reservation? No, I just stopped for a drink something. Oh, okay. Is your restaurant I was open? just on my way out for a while, but Can you sell me a Coke? a Coke Yeah, with or without sugar? with sugar. With sugar. Sugar? Yeah. Yeah, I can. Mm. Okay. I have to go around and Ah, okay. Jaa, nää olikin kiinni, mutta se oli just lähdössä tossa, niin se myi mulle kokiksen kuitenkin. Niin saan vähän lisää virtaa itselleni. Kiitoksia Welcome Hotel Lynkrua. Nyt en sitten syönyt mitään, kun henkilökunta lähti jonnekin. Sen verran sai apuja, että myivät mulle pimpparin siitä ja neste- ja energiatasapainoa sillä muotoa on nyt korjattu. MC Friendly Hotel, niin siitä tulee aina mieleen niinku Master of Ceremony, eikä niinku motorcycle. Eli tulee mieleen, että onko siellä hirveä tommonen jumpsutusmusiikin rytke, mutta olin siellä yötä, joten sangen oli hiljaista, eli ei ollut jumpsutusmusiikkia. No 19,7 kilometriä takana, 47 jäljellä. Ja tästä muistelen, että on näitä mäkisiä vähän tässä, että tää ei ole ihan tasainen tää Vuonon-ranta, kun tää ei mene ihan rannassa tää tie. Ja takaa tulee norjalainen, koska pitää hyvin tilaa. Arvasin. Ja suomalainen mahtuu aina. Viikko sitten sitä lähdettiin rantaa tonne päin ja oli koko reissu vielä edessä ja nyt sitten tätä rantaa tänne päin ja ei ole enää niin paljon edessä. Täällä onkin jo viileempi. Aika paljon viileempi kuin mitä oli tuolla aamulla lähtiessä. Sinänsä ei mitään haittaa, on ihan jees polkee. Se viileys loppui kyllä ihan hetkessä. Se oli jännä. Nyt on taas lämmin. Heti kun on vähän ylämäkeä, niin se tekee sen. Mutta tää on tämmönen aika pitkän tuntunen taival, kun tässä on sanotaan, että tätä liikennettä on, niin tää koko aika mennä tätä aivan reunaa pitkin ja varautua siihen, että joku tulee takaa kovaa. Isolla tiellä on tylsempää ajaa kuin pienemmällä tiellä. Kyllä se vain niin menee. Aloin tuossa just miettimään, että mä en ole syönyt yhtään mitään ja no 28,7 kilometriä. Eli pitää vähän joku eikä evästaukoa vähän pitää. Sitten taas pitkästä aikaa alamäkeä. Tuossa on muistaakseni huoltoasema tässä vielä ennen risteystä, niin siinä kävisi syömässä jotain. Nyt on vähän semmonen, että voisi jotakin mennä ihan ruokastakin. Kylläpäs meillä nyt on pitkä mäki.
Se olisi sitten puoliväli, jos autolle saakka jaksan matkaa mennä tänään. Fyysisestihän se niin kuin urakkana niin ei ole vielä lähelläkään puolta väliä. Se on se kaikkein kovin siellä oottamassa. Mutta onneksi en lähtenyt Kilpisjärveltä. Siinä olisi ollut alkuun kiva alamäki, mutta sen jälkeen niin ihan jonninmoinen ylämäki. Se on niinku, kun se on melkein 600 metrissä se korkein paikka, niin mä luulen, että se on 700-800 metriä niitä nousumetrejä siinä. Että kun lähtee skipotnista, tietää polkeneensa, todennäköisemmin työntäneensä. Mitä? Kun sitä poistettu pysähdyspaikka 1,5 kilometrin päästä. Siinä oli ennen pysähdyspaikka. Ei paljon näköjään enää. Siinä on pelkkä 1,5 kilometriä. Ei ole enää mitään tarjolla. Jaa, täällä on joku tämmönen, ei ne olekaan niinku turhan päite sitä sulkenut. Täällä on menossa joku remontti. Hei, tuolla on se skipot keinu. Mä menen sinne. Vastahan ne muistellutkaan, että täällä on näin jyrkkä mäki. Täällähän on siis matkittu Ylläksen yöpuun, eli Kaulasen Vesan firman keinua. Tehty tänne sitten vastaava. Tämähän tuli siis jälkeen. Hoi hoi. Se on 40 kilometriä takana ja 26 edessä. Toistaiseksi on vielä semmonen fiilis, että josko sitä autolle saakka tänään kipuais. No niin, siellähän näkyy jo huoltoasema. Täytyy käydä katsoa, jos sieltä löytyisi jotakin. No siellä on hodareita, mutta hodareen mun ei tee mieli. Mutta löytyisi joku sämpylää ja sellainen, niin se voisi olla ihan jees nytte. Circle K. K-Circle, niin kuin meillä sanotaan. Inasen karut on nämä mun pizzat, mutta olisi siellä ollut sitten, olisi ollut vain niin valtavan kokoinen sitten semmonen iso pizza, että mennään nyt näillä. Sitten ei olisi jaksanut kyllä niinku polkea ollenkaan. Ei olisi enää paljon autolla, olisi vaan ei muuta kuin nousua vain. Muuten on ihan jees. 23,7 kilsaa olisi matkaa ja en tiedä yhtään paljon kuin nousumetrejä. Varmaan kuin 400, kun se on 300, niin sitten se kuitenkin menee ylös alas. Niin siellä sitten. Nyt on pizzatauko pidetty ja ainakin toistaiseksi on sellainen fiilis, että tekisi mieli nyt sitten sinne autolle saakka kivuta. Siinä joku jokinen tulee. Tää tulee täällä on aika pitkältä tää joki tuolta pitkin tienvartta. Lähtee vaan vähän, tuo kierti, menee vähän eri reittiä kuin tuo joki, niin tuo tie, mutta se näkyy sitten tuolla. Mä oletan, että se on sama joki. Kyllä se on aina raskasta syönnillä jälkeen tää liikkeelle lähtö. Mutta kaikki veret on tuolla mahassa. No niin, se on sitten hei hei Vuonoille ja Norjalle. Käännytään kohti Kilpisjärveä. Kyllähän tässä tietysti tää suurin osa loppupäivästä tulee vielä Norjassa vietettyä, mutta kohti Suomea. Kohti Suomea. Siitä se lähtee heti nousemaan. Voi voi.
Ei maha mitään. Ei siinä ole vaihtoehtoja. 51 metriä ja 300 jotakin metriä pitäisi olla sitten, että auto on kohdalla. Joo, kyllä se vain pahin yhdistelmä on ylämäki ja aurinko. Ai että toi on kuumaa. Ei tässä pysty tässä kuumuudessa ajamaan. Huhhuh. Tuolla tulee onneksi kohta metsää. Hetken matkan päässä. Pieni tauko tässä varjossa. Jos nyt tässä pitää väkisin jotakin positiivista alkaa repimään, niin onneksi mä en tehnyt niin kuin mitä ensin suunnittelin, että olisin ajanut Muonioon ja siitä bussilla Kilpisjärvelle ja Kilpisjärveltä ajamaan. Tästä olisi 50. Säästän melkein 30 kilometriä tota mäkeä sillä, että tai no, sen tietysti alamäkiäkin joo, mutta aika paljon kuitenkin. About nousen vain puolet siitä, mitä olisi pitänyt nousta sitten, jos menisin Kilpisjärvelle saakka. Tämähän on sellainen mäki, että tämä loppua kohti sitten niin kuin jyrkentyy. Alkuun on inhimillistä ja koko ajan tulee väsyneemmäksi, niin ei muuta kuin tiukempaa kulmaa. Ei tarvitsisi tulla alamäkiä täällä, mutta tuleehan niitä. Ei mahda mitään. Se vaan tarkoittaa sitä, että pitää sitten kohta nousta taas lisää. No, tässä kilometrejä tulee kuitenkin, niin se on jotain. Helppoja kilometrejä. Tai ainakin metrejä. En mä kyllä ollenkaan muista, että täällä tämmösiä alamäkiä oli. Näköjään on. Toihan siis niinku ei ollenkaan kiva. No. Niin, no sen takia se on jyrkkää sit se ylämäki, kun alamäkeä on täällä turhan päitenkin. Kilometrin siinä köröttelin alaspäin, 18,9 nyt jäljellä. Aivan turha mäki. Oi. Tällä on 100 metrissä, mutta näyttää laskevan aika lailla ennen kuin lähtee sitten ihan oikeasti kunnolla nousuun. 50 kilometriä takana tai 50,2. 16,7 jäljellä. Niin se vain matka etenee kuitenkin. Mutta tällä tiellä on kyllä komeet vuoret tässä ympärillä. Mä muistan, kun mä ensimmäistä kertaa tulin Kilpisjärveltä Norjaan, niin se fiilis kun näki näitä, niin se oli ihan uskomaton. Se muutos on niin valtava tuosta Suomen puolelta tullessa. Yhtäkkiä on tämmösiä niinku oikeita vuoria. Ja taas kun vähän saa kerättyä metrejä, niin taas alkaa alamäki. Ei tästä tule mitään. Ja tää on yllättävän iso mäki, mikä tässä on. No, eihän siinä mennä. Laitetaan vaan isoa vaihdetta ja kevyesti poljetaan, niin saadaan vielä lisää matkaa kulumaan. No niin. Nyt on niinku sillain, että jos päättäisin olla yötä, niin nyt se sit pitäisi päättää kilometri tohon alueelle. Tossa se onkin tuossa alla. En jää.
En jää yöksi siihen. Menen tonne autolle. Ei hyvänen aika, tämähän onkin... Ei kai tää tippu nyt tonne... Takaisin tonne... No ilmanko sitä oli sitä nousumetriä vähän siinä, kun tämähän putoaa tonne... Ties kuinka alas nytte. Ai. Ei muista tämmöstä kun autolla ajaa. Näihin ei kiinnitä huomiota, mutta kyllä fillarilla vain kiinnittää. No, kilometrit taittuu, mutta tää on aika kova sit kyllä nousta takaisin tämä pätkö. Tämmönen niin kuin noin niin kuin tosta. Joo. Putosi 6,5, että no niin, se on sitten ainakin 250 metriä edelleen uudelleen taas noustava. No, se on mitä on. Vielä ollaan Norjassa. Autot odottaa tossa, että jos ei ole tilaa, eivät tunge. 12 kilometriä jäljellä ja polvi on alkanut uudestaan kipuilemaan. Se on ilmeisesti nämä nousut, joista se ei oikein nyt tykkää. Ikävintä on se, että no niin kuin oikeesti en ole noussut vielä oikeastaan yhtään paljon mitään, koska tää on niin kuin tullut aina alas. Alas tää mäki. Saa nähdä, jos tää nyt pikkuhiljaa alkaisi käymään jo niin, että ei olisi aina palautus takaisin maan pinnalle. Tää on 86 metrissä on, mutta kun tässä nyt on näitä nousumetrejä ollut aika paljon, niin voitaisiin olla jo helposti 200, jos ei olisi näitä alamäkiä välissä. Mutta se on mitä on ja ittepä reittini valitsin. Tälle päivälle tosiaan se rapia 800 nousumetriä on, että ihan viimeiselle päivälle kunnon urakka. Välillä kävelytystä, niin jos se toi jalka tykkäisi enemmän siitä. Mutta lämmintä on ollut Norjassa ja liikennekulttuuri hienoa. Tiet on ollut keskimäärin hyvässä kunnossa. Pyöräreitit mitä on, niin ne on ollut hyvin merkattu. Ei ole paljon kyllä valitettavaa. Ainut, että hotelleissa ei missään ole ilmastointia, mutta se ehkä liittyy siihen, että et ole tottuneet siihen, että olisi hellettä. Lattialämmitystä kyllä löytyy monestakin paikasta. Ei ole niin kallis kuin puhutaan. Hotellit ihan Suomen hinnoissa, ellei vähän edullisempia. Mun mielestä nyt lomakaudella Suomessa on mun mielestä kalliimpaa. Oi. 11,5. 11,5. Ei enää paljon. Sen kyllä kävelee, jos ei muuten. Jaha, hiki valuu pitkin silmälaseja. Alkaa olla melko kuuma. Lippalakki on aivan märkähiestä. Kaikki muukin paikat on kyllä märätiestä, mutta etenkin siitä se huomaa, kun siinä katsoo alaspäin, niin noro vain valuu. Taluttamisessa on se huono puoli, että etenee ne on kilometrit aika hitaasti.
Poljetaan välillä. Hui. 10,3 jäljellä ja nyt ilmeisesti alkaa se nousu. Näyttää siltä toi mäki. On sielläkin pieniä tasautumia kyllä välillä, että se koko matka tämmöistä on. Semmoinen täytyy sanoa, mikä tietysti ei tule minään yllätyksenä. Ne suomalaiset Tesla-kuskit on mulkeroita. Ne ei vaihda tonne toiselle kaistalle, ei millään. Mutta pakkoko se on paljastaa myös täällä liikenteessä. Ärsyttävää sakkia. Siinä näki hyvin. Bemari-kuski meni ohi tuolta toisella kaistaa. Fiksua sakkia ne just sanoo, että Bemareista ei ole ollut valittamista, mutta suomalaiset Tesla-kuskit, niin varsinkin noilla Tesloilla ajavat, niin aivan mulkkuja. Ja tää on niinku, tätä voi niinku yleistää. Se, että 99% porukasta pilaa koko maineen, niin silloin on niinku, voi sanoa, että kaikki kannattaa vaihtaa johonkin muuhun, jos et koe olevasi samanlainen. Se on komia laakso se. Joo. Jos mä ihan vähän hikiä puristaa pois lippalakkisesta. Kädet on nyt vaan ihan jees. Taas sieltä nousee jotakin pilveä tänne. Eli hoijakkaa. Tää on kyllä hieno pätkä tää Kilpisjärven skiipot-pätkä, mutta on tää kyllä kova tonne ylöspäin mennä. Onneksi täällä ei ole nyt mikään kauhean helle. Se on niinku semmonen pelastava asia tässä, että oi. 60 kilometriä täynnä, 7 jäljellä. Vähän tullut kilometrin verran mutkaa tuossa suurin piirtein päivän aikana. Niin siinä aina käy. Ei käy aina tuuri, kun olisi puolen tuntia myöhemmässä, niin olisi saanut vähän sadetta niskaa. Mulla on paistanut vain aurinko. Nyt olisi voinut ottaa vähän sadetta. Sellainen virkistävä sade tehnyt hyvää. Olen mä sentään hiestä kastunut, että on sekin märkää, se on sekin. 1 pisara on tullut koko reissun aikana, minkä olen havainnut. Muuta kuin sitten, että viime yönä oli satanut. Mutta sehän ei haittaa, kun nukuin sisällä silloin. Nyt 285 metriä. Se on 300 jotakin se, mistä mä lähdin, joten ei oo hirveitä. Mun mielestä tässä oli joku semmonen pieni lasku ja sitten taas vielä nousu. Kyllä menee aika kärkeen mun pyöräretkireiteistä. No niin kuin maisemallisesti, mitä on koskaan ajanut. Japanissa oli hienoa, mutta kyllä tää on vähän ehkä jopa hienompaa. Siellä oli niitä muita elementtejä, jotka niinku itseä kiinnosti, niinku kieli ja se eläminen ja kulttuuri. Täällä on tää maisema kyllä niinku ihan omaa luokkaansa. Nyt lähdetään ruiluttelemaan vähän hetken matkaa alaspäin ja sitten on vielä joku aika jyrkkä nousu kai siinä ennen parkkipaikkaa. Paikka oli ihan vaan loma, niin on tää samalla sit jonkun asteen tämmönen
saavutusfiilis kanssa. Ja tässä lasketaan ihan jonkun verran. Lähellä aletaan olla. 5,4 kilometriä jäljellä ja siinähän se tulee jo sitten. Se on Rovijoen koski, mikä siinä on. Ja siinä on 800 metriä matkaa. Ja sitten joku tulee fillarilla vastaan. Ne veti ihan tosissaan. Tässähän tulee ihan viileä, kun saa rallatella tälleen vauhilla ja matkahan taittuu. Oi voi voi. No tosin tossa on kyllä nyt sitten vielä nousua jäljellä, kun tähän laskettiin tähän näin, että mutta ei maha mitään. Se on, että kun kilometriä tulee, niin se on kuitenkin aina positiivista. Mutta nyt joo. Ei siellä nyt tolleen niin kuin kauheasti ole vettä näköjään koskessa. Se on joskus, kun on pysähtynyt, niin tää on ollut niin kuin tää on tullut oikeesti paljon. Nyt en kyllä lähde tonne alas kiipeämään turhan päite. Ei ole nyt semmonen nähtävä tällä kertaa, että kaivetaan vanhoja videoita, niin jos sieltä jotakin löytyisi. Niin. Millä piti ollakin. Tää oli täällä vähän edempänä. En muistanut tarkkaa sijaintia. Ennenkin on käynyt tässä. Mutta tässä tulee vettä nyt ihan oikeesti. Edellisellä kellolla kävin loppukesässä, niin silloinkin se oli komea, mutta ei se näin komea ollut. Se ei ole enää kuin 3,9 kilometriä ja sitten meikä pääsee autoon. Joo. Vähissä on vedet nyt verrattuna joihinkin aikaisimpiin kertoihin. Huhhuh. Ei oo paljon, mutta silti ottaa koville. 3,2. Tuolla olin viikko sitten. Kattelin sieltä tänne päin, että tonne saakka nousin siitä ja luulin nousseeni korkealle siinä vaiheessa. En ollut vielä silloin. Jatkui kovin vielä. Jatkui kovasti vielä siitä silloin. Ylenkö veto, että on norjalainen perässä, kun pysähtyy. Oli norjalainen rekka. Kyllä viimeiset 100 metrit tuntuu kovilta tänään. Eilen tuntui aika helpoilta, mutta nyt on. Onneksi ei ole kuuma. Hiki virtaa kyllä älyttömästi, mutta
jos olisi ollut semmonen kuin oli ensimmäisenä päivinä, niin se oli ihan hirveetä. Ja Suomessa on kuulemma tänään ollut ehkä ennätys helteitä Lapissa. Eihän tää kyllä kylmältä tunnu nytkään 5:50 illalla ja ihan on näin niinku todella sortsikelit. Kohta tulee se tienhaara ja sen jälkeen sit vielä hetken matkaa, että tulee se parkkipaikka. En muista milloin olisin viikossa hikoillut yhtä paljon koskaan ennen tätä. On ollut kyllä aika lämmintä. Nesteet on kehossa vaihdettu. Joo, Japanin pyöräilyreissulla hikoiltiin, mutta musta kyllä tuntui, että nyt tuli kyllä hikoiltua. Pakko oli tunkea. Puolitoista kilometriä vielä. Alkaa käydä ötökät kimppuun. Suomi lähestyy. ,9 jäljellä. Ai, nyt alkaa tuntua. Nyt on voiton puolella. Gatorade vettä. Ihan hyvä tämmönen lievä Gatoraden maku siinä. Norjalaista vesijohtovettä ja likainen Gatorade-pullo, niin tulee namia. Siellä on sadetakki, jolle ei ollut mitään käyttöä koko reissulla. Oli aika monta vaatetta, jolle ei ollut mitään käyttöä koko reissulla. Ensi kerralla sitten vähemmillä kamoilla. No niin, nyt sitten lähdetään vielä siitä körröttelemään. No niin, se oli alle viikon reissu selkeästi. Se oli jotakin, mitähän se oli 10-11 korvilla, kun lähin tosta ja palaan nyt sitten 6 kantturoissa 7:30 ehkä Suomen aikaa sitten, kun on tuossa autolla kun se on vasta 6 yli 7:15 ehkä autolla. Tuon sillan ylitin, sen muistan, kuin viikon takaisen päivän. Siitä se alkoi se Sykkelveien. No niin, Sykkelvei. Hoho, parking ei ole enää pitkästi. Kohta. Noin. Joo. Mäpä yritän muistaa laittaa tuossa, mä saisin ton koko rinkulan, niin tommosena jonain tiedostona tonne tietoihin, niin jos joku haluaa ajaa saman, niin löytyisi sitten GPX-tiedostoa jossain muodossa. Katsotaan onnistunko. Varmaan ainakin niin, että Ride with GPS, niin teen sinne reitin ja tallennan sen ja laitan linkin. Mutta siihen varmaan tarvitsee sitten olla se maksullinen, että sen saa sieltä ladattua, en ole varma. Mut siellä on auto ja kohta on autossa fillari ja jes, se on nyt sitten, mä en nyt ole ihan varma, että mitä on tullut matkaa, kilometrejä, mutta 400 jotakin varmastikin. No tosta noin.
67,3 tälle päivälle ja se on sitten siinä. Joo, minä pakkaan autoon fillarin ja kiitoksia kun olette jaksanut seurata ja kommentoida saa, tykätkää. Jos ette ole seurannut, niin seuratkaa. Tulee taas jatkossakin pyöräilyaiheisia videoita. En tiedä sitten, että mistä. Yritetään jossakin välissä tässä saada jotakin ylläsvideotakin aikaiseksi. Sen minä tiedän, että syyskuun alussa ollaan lähes Johannan kanssa Italiaan pyöräilemään, niin sitten tulee sieltä. Se on tosin sellaista, että tehdään vain päiväretkiä, että otettiin mökki semmoisesta paikasta, missä on sitten paljon pyöräreittejä ympäriinsä, niin päiväretkihommia tulee jo silloin, mutta komeita maisemia siellä on ainakin luvassa ja on ollut tietysti täälläkin. Jes, morjesta!